Ja kato snappeja. Ei kuule moni tiedä, joka on laittanut mulle snapin viimein, että mikä on poika kahtoo ne 6 aikaa aamulla. Tänään lähdetään ajamaan riftingireeniin. Taas. Pitää kokeilla, että tietää, että vehkeet pelaa. Niitä ei, jos sulla on käyttämättä vehkeet, niin mistä sä voit tietää, että ne pelaa? Siksi me mennään nyt testaa vehkeet. Ja ihan autoja nyt eikä mitään muita vehkeitä. Saavumme Askar. Pöytälaakso, Askar Oy. Juha Pöytälaakso. Hei mä kuule meillä menee kaikki muutenkin niin vahvasti, niin näytetäänpä kohta, että mitä meille tapahtui lähtiessä. Tähän asti ollaan aina katsottu oikeastaan Pemareita. Nyt on Audi A7. Elikkä jos haluaa teitä kiinnostaa autohistoriaa, niin muistakaa käyttää meidän koodia Motorsport tai linkkiä meidän videon alapuolelle, niin te saattaa -20% hauista. Täällä on Audi A7. Onnettomuuksia on yllättäen tapahtunut tässäkin. Eihän se ole kivaa. Siis totta kai voi olla sellaisia autoja, että ei ole tapahtunut jotakin, mutta se on mukavammin se videossa aina katsoa sitä, että kun niihin on tapahtunut jotakin. Täällä on pikkusen keulaa, on kolaroitu ja itse asiassa tässä on käynyt semmonen homma, että tässä ei ole ollut niinku siitä, kun se on vaurioituneena ollut kokonaan, niin siitä ei ole niinku kuvia. Että tässä on kuvia siitä, että kun siitä on jo purettu keulasta noita osia. Ja no näkyyhän tuossa, että onko tuolla runkoaisat ehjänä, suurin piirtein ehkä, mutta joka tapauksessa on korjattu auto myynnissä. Tämmönenkin Audi ei ole mikään halavin peli, niin onhan se mukava tietää ainakin ostovaiheessa, että jos sillä on jotakin kolaria tai tämmöistä taustalla. Hyvän näköinen peli, jopa ehkä meikäläinenkin voisi tuosta tykätä. Mulla itse asiassa on ollut Audikin joskus. Se oli 3 litraa A6 dieseli. Mutta muistakaa käyttää meidän koodia tai linkkiä tuolla alhaalla, niin saatte 20% alennusta ja se helpottaa myös meitä, jos te käytätte sitä. Ja näin. Meidän kärry on, miten se voisi sanoa nätisti, juotun malli tällä hetkellä. Päästiin Kalajoelle asti, niin lähti rengas irti, niin me jättiin Seinäjoelle sitten 3 pyörällä tämä, mutta soitiin sitten Juhalle, niin onneksi se lupasi lainata meille kärryä, niin vaihdetaan tuommoinen eurovaakkoni sitten tähän perään. Jätetään traveleri tähän Seinäjoelle parkkiin, mutta joo, semmonen on tilanne. Onneksi ei käynyt mitään. Vaihdetaan nyt auto. Vähän tahkian maku, ne? Mikä? Vähän tahkia tämä. Älä nykäs käsijarroja. Menee siihen eteen. Eilen se piettiin sinne, kun mä ruosin. Niin sä ajattelit, että nyt pitää laittaa. Black Horse. Onko Black Horse? Periaatteessa pitäisi olla, kun Ei mulla on Black Horsea, mulla on vaan Resmannia. Toimiiko käsijarru? Resmannia. Toimiiko tämä käsijarru? vähän paremmin tilaa täällä. Lykkää sen. Onko varmaan jo lyhyempi kuin koulu? Onko? Tää mahtuu. Teijo, täällä jää 5 senttiä puoleensa, 10 senttiä puoleensa tilaa. Meillä ei jääkö puoli senttiä. Tämmönen kärrykin on hyvä olla varalta, semmonen mikä on jonkunlaisilla kehillä. Matka jatkuu. Matka jatkuu. Ei oo sen näin loput jäljellä. Taas mennään.
Taas mennään. Vähän vastusti tänne tuleminen. Onneksi Pöytälaakso antoi meille tommosen hienon Eurovaakonin käyttöön, tai lainaan, niin päästiin tänne Pesämäelle asti. Puski on valmiina siellä ja komia päivä näyttää tulevan, aurinko paistaa. Sais vielä vähän lämmetä. No joo, vähän sais ehkä lämpöasteita tulla, mutta kyllä tämä näistä toivottavasti kalusto pelaa nyt hyvin. Vähän ovesta kiinni, kyllä aukes kesken mennä. Se on siinä jossakin pitäisi olla. Sihtataanko vähän? Saa tarvittaa. Oh. Vähän antais mulle. Kotkee tuo aurinkolasi. Kiitos. Kerrotaanko kaverille sen verran, että ajastaja puski öljyt pihalle taas kerran. Meillä on joku ongelma pumpussa. Rautaa on tullut paljon sieltä pumpusta, niin meidän pitää vaihtaa varmaan pumppua, ainakin hommata vielä yksi pumppu lisäksi ja sen semmoista. Mutta nyt on yhdet vedot on ajettu ja se toimi, niin nyt lähdetään ajaa Juhan kanssa pari ajoa, joka toivotaan, että se toimii uudestaan. Sen takiahan täällä ollaan, että saadaan testata näitä Niin. vehkeitä. Varikko. Testata varikko. Testata, ei näitä rikota. Miksi mulla on sitten rikottu? Me ollaan toimittu väärin tähän asti. Nyt vaihdetaan taktiikkaa. Ei oo todellista, mulla ei oo kypärösää paikalla. Nämä mun kuulokkeet. Mä ihmettelenko mä kuulen niin hyvin. Joo, tehtiin siis säiliöntäletkut uusiksi. Uudet öljyt sisässä ja semmoista. Pientä remonttia. Pientä huoltua. Parannuksia vaan. Joo. Onkohan meillä polttoainetta? Onhan meillä. Se tankattu taas. Ei sitä äsken tankattu. No yhdet Ei vaan kierrokset. mun mielestä se nytkin tankattu. Tankattiinko ne? Eikä tankattu. Ville, tankattiinko? On se Tankattiin. tankattu. Mäkin äsken se vielä. Ei oo siinä sitten, kun tuota mäkylyykielä, niin tulee kypärä alle niin paljon ilmaa, että se meinaa nostaa päästä pois. Ota mulla remmikin. Täällä on niin ottavaa tämä kypärä. No pitäis ottaa se spoileri pois. Niin, tämä tää on forse. Tulee tää forse. Nostattaa koko minua, kun se rupeaa ottaa. Laita vyöttiä hiukan. Joo. Tää vettää vähän tiukemmin.
Nyt saatiin ajettua jo vähän Juhan kanssa reeniä. Mä jäin ihan savuun, piti nostaa ylös. Mutta jotain tapahtui tosiaan tuolla takapäässä. Meni tuo poikki tuo yksi pultti, että en tiedä mikä siellä on ollut tilanne. Mutta poikki joka tapauksessa meni ja muuten ihan ok. Nyt näytti olevan, että rupesi venttiilikopan tiiviste vuotaa jostain tuolta. Että vaikka meillä on hyvä huohotus, niin silti näköjään tuli jotakin ongelmia siinä. Mutta näitä nyt koitetaan ajaa täällä koko ajan. Nyt tuntuu, niin moottori tuntuu hyvältä ja öljynpainet on pysynyt samana. Eli ne on vähän matalat, mutta tuntuu pelaavan. Ja ohjaustehostia me tosiaan nostaan tähän ylös, mutta sieltä nyt ei oo tullut ainakaan vielä neste pihalle. Ehkä jopa öljykin on viilentynyt, että en tiedä hakeeko se paikkaansa. Tää laittaa isompi öljynlauhutin tuonne ohjaustehostajalle ja sitten vaihtaa se uusi pumppu. tuo pirssi. Mentiin melko lähellä jo. Joo, ihan siististi pääsi. Toimii hyvin nyt tuo jarrubalanssi ja kaikki kyllä. Ei oo miltä se näytti. Hyvältä se näyttää. Näyttää toimivan nyt ainakin.
hyvän näköinen. Mäpä ajaa. Vähän meinaa. Pääsit perille kuitenkin. Pääsin perille. On siinä makia pito, mutta tuo pito on nyt vähän semmonen, että se menee kaikki poikki tuolla. Siistin tuntunen ajaa. Itseni mä sekoilin siinä taas sinne Juhans. Ei oo semmosia puhtaita vetoja, että kyllä tässä on vaan reeniä lisää, mutta auto on kyllä hyvä, kun saa ajaa vaan toimii. Mitä sä oot tehnyt Viljami väärin, että sä oot nyt siellä? Mä en oikein tiedä. Mä ehdotin Tepille, että tuu sä. Mä opettele säkin nämä hommat. Niin joo. Mä olin sun hommissa äsken tuolla tornissa. Mikä ne kinastelee täällä? Viljami sanoo, että se on mukaan väärin tää hommissa, mutta on hyvä opetella. Se on ihan tuntuu luonnistuvan ihan hyvin. Tuleeko se Viljami kuntoon? Mä tiedän. Aikani näitä värkkäli siinä tallissa ja kirousin näitten. Muistaa nyt, että miten. Niin sä oot harjoitellut jo ennakkoon. Mähän nämä laitoin ja nyt nämä ajaa. Pitäisikö meidän käydä Patrikilta pölliin noita se Melkein. kuvausvehkeitä? Läksmokilla on hyvät kuvausvehkeet. Me säätää vähän aurauskulmia ja me lähdetään Teemun kanssa ja katsotaan miten Teemu tulee perässä. Meikö sä kyyttiin? Mä en toimi. Tämä oli viimeinen kerta, kun mä teen mekaanikon homma. Nyt Ei mä ollut. lopetan. Ei muuten ollut. Kyllä. Meillä on vielä monta rengasta ajamaan. Mekaanikot veti makkaraa ja mä tein näin teidän hommia. Tei jos pottas sut. Se antoi kyllä hyvän henkisen tuo. Vähän se jeesas, kun ei osaa. Ja Olli ottaa apparin paikan. Otan apparin paikan. Pitää käydä vähän katsoa, kuinka isot pojat ajaa. Ota vähän litruovi. Samanlainen. Kyllä perkaa, joo. Hyppästä noin paljon. Vetoja vaan! Joo, hyvältä vaikuttaa. Uutta rengasta ja ajoa. Joo, nyt päästään ottaa Vainio kyytiin, kun ajetaan vaan kahdestaan. Mikä Teijolla buumi? Hyvä. Jos näin vähillä remonteilla päästään. Tuntuuko siltä, että on onnistunut reissu tähän mennessä Pesämäki? No joo, kyllä. Että niin. Hei, missä läppäri on? Otetaan nyt tuo viimeinen loki, koska siinä se prötäs jotain. Otetaan lokit ulos. Päivän recappi. Päivän riikäppi, aivan hyvä. Auto on ehjä. Se on aina niin mun mielestä hyvä asia. Mä otan tuosta niitä viimeisiä lokeja, missä ajettiin niitä joo. Ajaminen tuntuu onnistuva, ei oo mitään. Tuossa jos sanotaan näin, niin viimeisessä meni jo vaan semmoiseksi pelleille, kyllä se pitää ajaa paria jo. Mutta oli siisti nähdä, että auto toimi hienosti. Ja ohjaus on kyllä makia, että pystyy ajamaan kyllä tosi hienosti sille.
se on kyllä niinku ihan viimeisen päällä. Nyt vaan niinku kaikki tarkastukset autoon, että siellä on niinku ihan kaikki varmasti kunnossa. Ja sitten me ruvetaan olemaan valmiita Irlantiin, vaikka se kuin hullulta kuulostaakin. Paitsi että viimeksi jätettiin kotiin ja ruvettiin vasta sitten purkaa moottori. Moottori käytettiin auki ja tarkastettiin ja näin päin pois. Mutta hyvä päivä, hieno päivä.